Noniin. Mä oon varovainen pentujen kanssa. Hyvä. Jippi johdattaa Jujua tonne sofan taakse. Kuule, mä voin kertoa rajat. Sinne sofan taakse ei saa mennä. Niillä on aika liukasta. Jippi on eksynyt. Sä voit auttaa sen tänne, jos sä haluat. Mä nostin sitä vähän. Hyvä. Kun se oli tuolla sohvassa. Oho, kato, tää on vähän liukas näille koirankasvuille. Pikkukoirat syö. Oho, mä otin niskan Brandrex. Sehän on sun teepaita tai yöpaita. Joo, aika hyvä. Mä otan nää pinkit yöhousut. Ja sit mä otan Brandrex paidan näiden kanssa.